Terve, terve. Ja ei kun menoksi. Tapio muuttaa laittelu ykköspaikka. Miltä Joensuu maittaa? Joo, kyllä se rupeaa maittaa ihan hyvältä. Ei siinä mitään. Tietysti sateilta lukuun, niin pieni pusu rengasvalliin, mutta kai se siitä oikeenee ensi viikon lopuksi. Se oli ihan hauska, että sun kolahti sen siinä vaiheessa vaan. Hetki semmonen vähän niinku oikeeni ja sit polkasti heti uuteen liippiin ja mentiin loppurataan lämmittämään. Tuli vaan, ettei mikään kahdessa kiinni ja tuntui normaalilta niin kuin menoks vaan sitten. Ja katsoo vähän näitä katsojien ilmeitä, että onko ne siellä sillä, että se on ihan sekana vai näyttääkö ne peukkoa ja peukkoa näyttää. Hän tulee maailmanlaskossa Marjalta Driftin tiimistä, Tapio Murto! Kolmaksia tänään ja neljäksia! Näin, oliko pojat kivaa? Näin! Siellä on pienempi klommo! Ja onko haaveissa ainakin tuossa aikaisemmin, että Rotsargeri olisi pelli alla ensi viikonloppuna? Joo, mikä se tarkoitus oli. Tietysti nämä ottaa päivän kaksi tämmöiset oikomiset siihen vielä lisäksi. Rajoille menee, mutta kyllä se tarkoitus oli. No, mutta tehdään näin, että ensin Brotsarger ja sit on jotain, mitä keritään. Näin. Ja motoparkki. Miltä tuntui tuo rata? Ihan kivalta. Ja tossa meillä on konehuoneessa tommonen uusi juttu. Miltä se vaikutti? Se vaikutti oikein kivalta. Nyt on saatu kaikki kolhut oijottua ja autoa uutta tekniikkaa. Viikossa aika paljon. No joo, kyllä sitä painettiin viime viikon meneen. Mä olin konehuoneessa ja Haapasen Miikan maalla teki tuota takakylkeen. Ja kyllä se kuntoon saatiin ja penkkini vielä just ennen kuin pääsi radalle. Niin, sporttiauto auttaa kiittää tosta, että saatiin penkkihomma. Ehdottomasti. Kakkospaikka. Millä mielellä? Hiilikuitusiipi toimi. Joo, se on ihan sen ansio. Se istuu ihan hienosti nyt. Oli kivaa ja ajo sujuu. Joo. Olis vähän treeniä enemmän saanut pieni, on tullut hyvä, mutta nyt on saanut. Nyt se varmaan siitä sitten aipuu. Lahjattomat treenaa, niinhän se on. Niin, mutta sitten tarvitsi treenata. Niin. Ei muuta kuin tsemppiä ja ensi kaudella auto toimii sitten kauden alusta hyvin ja viedään koko mestaruus niin selvällä erolla, ettei ole mitään jännityksen sijaan. Just näin. Tämä selvä, tämä me muistetaan ensi kaudella. Hyvä. Kamera kiinni, mutta on mitään rivouksia.